Maastomestari Jari Suutari. Mitäs mietteitä sinulla on tämän päivän maastoista ja keliolosuhteista? No joo, maastot valittiin viime hetkellä vähän lumitilanteen mukaan vaihdettiin, mutta kyllähän keli oli tänä päivänä haastava. Että monessa maastossa sanotaan 20-50 senttiä lunta ja kyllähän se näkyy tulostasossa, että koirille tosi vaikea keli ja raskas keli. Viime yön tuisku, kun oli kova, niin se vielä niin lisäsi sitä lumimääriä. Hirveä kyllä oli maisemissa, ne vaan lähti kävelemään. Sitten Risto Karjalainen. No niin, ensinnäkin kiitokset Sannille, että sä oot somettanut ja toivottavasti on tuonne maailmalle mennyt tietoa riittävästi. Ja tänä päivänä tehtiin tosiaan YT-kierros tuolla maisemissa ja saatiin yhden koiran haukkuakin kuunnella. Ja niin kuin Jari sanoi, kelit on tosi vaikeat ja tämä ajankohta, mikä täällä on nyt, niin tämä on hankale. Mehän sitä siirrettiin jo kertaalle aikaisemmin, eli sinne lokakuulle, mutta 6 koiraa muistaakseni ilmoittautui siihen, eli jouduttiin palaamaan takaisin tänne joulukuun alkupuolelle, marraskuun loppuun ja nyt se nähdään tämä Kainuun lumitilanne on tämä mikä on. Mutta kisat on pidetty ja vielä kerran tietysti kiitokset kaikille sponsoreille ja kumppaneille, että ne on tukenut meitä ja Risterän Markat on antanut ruokailun hoitaneet viimeisen päälle. Ja sehän osoittaa, että kun tämmöinen kisa pidetään Kainuussa, niin tämähän tuo koirat ympäri Suomea. Eli nythän oli Ivalosta, taisi olla pitkästä aikaa koira ja eteläisimmät oli jostain tuolta Helsingin kuppeella. Niin pääsivät näkemään vähän jokainen, että mikä on tilanne ja kaikki koiranomistajat on kehunut, että hirviö on maastossa, mutta yksinkertaisesti lumen takia koirat ei vaan päässyt iholle tai haukkumaan ja taisi nuorilla koirilla tulla ongelma siinäkin, että eivät uskalla haukkua. Sekin on tämmöinen, mutta ei mitään. Minun puolesta kaikille kiitoksia ja palkinnot tuossa jaetaan ja päässä kotiin ja ei muuta kuin hyvää kotimatkaa siihen.